Yhteistyö Greenstepin kanssa on mutkatonta ja joustavaa. Olen Katja Kainulainen ja toimin Futurisella HR Operations Leadinä. Johdan meillä HC Core-tiimiä, joka vastaa työsuhteen elinkaaresta. Futurise on IT-alan yritys, joka tarjoaa räätälöityjä palveluita asiakkaille. Meillä on Greenstepiltä käytössä HR-konsultti, joka tukee meitä arjessa, vastaa työntekijöiden kysymyksiin ja toimii palkkayhteyshenkilönä. Hei, olen Rosita Vakkola ja toimin Futurisella Greenstepin kautta HR-konsulttina. Olen osa operatiivisen HR:n tiimiä, eli vastailen työntekijöiden ja esimiesten kysymyksiin, sekä toimin myös palkkayhteyshenkilönä Greenstepin palkkahallinnon puolelle. Tuemme Futurisen kansainvälistymistä palkkayhteyshenkilön roolien kautta tällä hetkellä, eli kun ihmiset tulevat eri taustoista, eri maista ja kulttuureista, niin heillä ei välttämättä ole tarkkaa tietoa Suomen vuosilomalaista tai lainsäädännöstä tai yleisistä toimintamalleista. Ja näissä asioissa pääsemme sitten tukemaan heitä. Greenstepin HR-palvelut pystyy tarjoamaan Futuriselle sekä HR-konsultin oman osaamisen sekä siellä taustalla olevan osaamispoolin, joka syntyy yli 20 osaajamme tietämyksestä ja vuosikymmenten kokemuksesta. Olemme saaneet konkreettisia hyötyjä Greenstepin kanssa yhteistyöstä muun muassa sillä, että olemme keskittäneet palveluita sinne myös talouspuolella, eli synergiaetua ja varmuutta toimintoihimme. Olemme kehittäneet Greenstepin kanssa palkkaprosessiamme sujuvammaksi ja tulevaisuuteen skaalautuvammaksi. HR-konsultit useissa yrityksissä pääsevät näkemään vain pintaraapaisun, mutta meillä on Greenstepin kanssa enemmän kumppanuussuhde. Voimme suositella lämpimästi Greensteppiä, sillä yhteistyö on mutkatonta ja sujuvaa.